Nuna-Aranextin käyttöaika on 0-13 kiloon saakka. Nuna-Aranext turvakaukaloa käytetään aina yhdessä Basenext Isofix-jalustan kanssa. Spessu-ominaisuus tässä turvakaukalossa on se, että tämän pystyy pitämään makuasennossa myöskin ajon aikana. Turvakaukaloissa matkustetaan yleensä aina istuvassa asennossa, minkä myötä siellä on 2 tuntia maksimiaika, mitä siellä saa kerrallansa olla. Kuitenkin tämän makuasennon ansiosta lapsen kroppa pääsee niin paljon ergonomisempaan asentoon, että tässä ei varsinaisia matkustusaikarajoituksia ole lainkaan. Toisaalta isomman lapsen kanssa kaukalo voi kääntää istuvampaa asentoa, jolloin sieltä näkee paremmin pihalle. Kuomo on täysin UV-suojattu ja täältä löytyy myöskin tuuletusaukko. Aranextissa on alumiininen kantokahva, mikä myöskin ohjaa mahdollista törmäysvoimaa tuonne runkorakenteisiin. Sisäosissa on käytetty muun muassa EPP-vaahtoa sekä TaylorTech Memory Foamia. Kaukalossa on käytössä 3-pistevaljaat, eli sinne on tosi helppo kiinnittää lapsi kyytiin. Pöytä pystyy säätämään portaattomasti ja ne kiinnitetään settinä vaan tuonne haarakappaleeseen ja kiristetään niin, että ne on napakasti kiinni. Pienentäjäpehmusteet irrotetaan lapsen kasvaessa ja niskatuki puolestaan säätyy 10 eri asentoon. Yöt liikkuu siellä mukana, eli niitä ei tarvitse pujotella missään vaiheessa. Täällä pienentäjäpehmusteissa on materiaalina käytetty muun muassa tenseliä ja merinovillaa, eli ne on tosi ihoystävällisiä. Aranextissa matkustetaan aina selkämenosuuntaan. Rotaatiotoimintoa puolestaan pystyy kääntämään kumpaan suuntaan tahansa. Eikö se ole aika mahtava paketti? Tämä aisais hyväksytty turvakaukalo on voittanut myöskin Red Dot Design-palkinnon.